toi tänään jotenkin huomannut, että pitäisi antaa ihmisten olla semmosia kuin ihmiset on. Että mua on ruvennut vähän korpeamaan se, kun jos on joka erilaisesti ajatteleva ihminen joukossa, niin sitä niin kun helposti ryhmällä niin kun aletaan vähän niin kuin, ei nyt mollaamaan, mutta jotenkin kritisoidaan ja annetaan ymmärtää, että hänen tapansa ei ole, tai ajatusmaailmansa ei ole se oikea, niin annetaan jokainen ihminen saisi olla semmoinen kuin on. Ja jos ei se kelpaa jollekin muulle, niin mun mielestä siitä voi olla silloin hiljaa ja pitää se omana tietonaan. Ja jos et sä pysty olemaan tämmöisen ihmisen seurassa, niin älä ole sitten. Mun mielestä jokaisen ihmisen kanssa pitäisi pystyä tulemaan toimeen, mutta kaikkien kanssa ei tarvitse olla tekemisissä. Pääsääntöisesti pystyy niinku itse aika pitkälti valittamaan sen, että kenen kanssa on tekemisissä. Yritetään muistaa semmonen, että olemme kaikki erilaisia ja meillä on erilaiset ajatukset.